Arkipäivän hektisyys alkaa näkyä lounasravintolassa. Vaikka houkuttelee yksilöitä syömään ruokaa tai nauttimaan virvokkeita. Myös täysikasvuinen oppisopimusopiskelija saapuu paikalle. Sen valpas olemus ja ympärille pälyilevä katse kertoo siitä, että tänään on opiskelupäivä. Täysikasvuiselle yksilölle on ominaista hakeutua suorittamaan verkko-opintoja myös yleisille paikoille, kuten kahviloihin. Asiointi tiskillä ja kahvin hankkiminen kertoo siitä, että se aikoo tänään käyttää aikaansa opiskeluun hiukan enemmän. Täysikasvuinen oppisopimusopiskelija keskittyy täydellisesti vastamelukuulokkeet päässään kahvilan hälinässä. Se avaa Teams-sovelluksen ja aloittaa hetken kuluttua arviointikeskustelun yhdessä oppilaitoksen ja työpaikan edustajien kanssa. Täysikasvuinen oppisopimusopiskelija suorittaa opintojaan Suomen yrittäjäopistossa.